Jokainen meistä on oma yksilönsä, joka on erityinen esimerkiksi iän, elämäntilanteen ja median käyttötapojen ja taitojen suhteen. Mediakasvustoimintaa suunniteltaessa on tärkeää pohtia kriittisesti ja reflektoiden omaa toimintaa ja sen lähtökohtia. Tämä auttaa kehittämään mediakasvatuksen inklusiivisuutta, sen yhdenvertaisuutta, esteettömyyttä ja saavutettavuutta. Mediakasvatuksen kenttä on Suomessa laaja ja moninainen. Aiheen parissa toimii ja tekee työtä paljon erilaisia tahoja. Mediakasvatusta on kehitetty, tutkittu ja toteutettu jo pitkään yhteiskunnan eri sektoreilla ja toimialoilla. Suomessa on tähän liittyen paljon osaamista. Moninaisuus ja kentän laajuus vahvistaa medialukutaidon parissa tehtävää työtä ja mahdollistaa ihmisten ja erilaisten yhteisöjen tavoittamisen. Erilaiset yhteiskunnan rakenteet tukevat toiminnan kehittämistä ja tekemistä. Monet eri näkökulmat ja toimijoiden paljous auttavat huomioimaan mediakasvatuksen eri ulottuvuuksia ja suuntaamaan toimintaa eri ryhmille ja yhteisöille. Vain pieni osa mediakasvatuksen toimijoita työskentelee yksin oman medialukutaidon edistämisen parissa. Usein mediakasvatus on osa jotain laajempaa kokonaisuutta. Mediakasvatus voi limittyä ja liittyä erilaisiin muihin kasvatuksen alueisiin. Käytännössä mediakasvatus on osa monenlaista ammatillista toimintaa, ja siihen liittyviä kysymyksiä käsitellään muun muassa taide, demokratia, seksuaali, globaali, turvallisuus ja ympäristö kasvatuksessa. Moninaisuus ja erilaiset näkökulmat korostavat myös yhteisen ymmärryksen merkitystä. Vaikka toimintaa ja tavoitteita voidaan kuvata erilaisiin termein, niiden ei tulisi luoda esteitä yhteistyölle, vaan pikemminkin luoda pohjaa yhteiselle kehittämiselle. Mediakasvatuksen ja medialukutaidon lisäksi voidaan puhua yleisesti mediaympäristöissä ja kulttuurissa tarvittavasta osaamisesta, digitaalisesta osaamisesta, monilukutaidoista, mediataidoista tai vaikka informaatiolukutaidosta. Mediakasvatuksen voi ajatella pohjautua tiedostaen tai tiedostamatta erilaisiin arvoihin. Arvot voivat vaikuttaa puolestaan esimerkiksi toiminnan perusteisiin ja lähtökohtiin, toiminnan tavoitteisiin ja käytäntöihin. Usein mediakasvatuksen arvot liitetään esimerkiksi sivistykseen, ihmisyyteen ja eettisyyteen. Tähän liittyen tunnistetaan kaikkien yhdenvertainen ihmisarvo sekä oikeus oppimiseen sekä yhteiskuntaan ja kulttuuriin osallistumiseen. Lisäksi moninaisuus ja yhdenvertaisuus sekä kestävä kehitys ja tulevaisuus ovat mediakasvatuksessa myös tunnistettuja arvoja. Mediakasvatuslinjauksissa tasa-arvoisuus liittyy puolestaan muun muassa toiminnan alueelliseen, koulutukselliseen ja elinikäiseen yhdenvertaisuuteen. Esitetyt arvot pohjautuvat usein kotimaiseen ja kansainväliseen lainsäädäntöön ja erilaisiin sopimuksiin, kuten Euroopan ihmisoikeussopimukseen, esteettömyyttä ja yhdenvertaisuutta koskevaan lainsäädäntöön sekä erilaisiin toimintaa ohjaaviin linjauksiin ja toimenpideohjelmiin, kuten opetussuunnitelmiin. Omiin toimintaan ohjaaviin dokumentteihin kirjatut arvot ja tavoitteet voivat tukea niiden toteuttamista myös itse toiminnassa. Mediakasvatuksen ja medialukutaitojen yhdenvertaisuuden edistämisessä tärkeänä korostuvat yksilö- ja yhteisölähtöisyys sekä dialogisuus. Tämä tarkoittaa muun muassa turvallista ja syrjimätöntä osallistumisen ilmapiiriä, missä erilaiset kokemukset ja näkemykset ovat arvokkaita. Lisäksi on tärkeää suunnitella toimintaa siten, että osallistujien valmiudet eivät aseta esteitä osallistumiselle ja että toimintaa ohjaavat osallistujien omat tavoitteet. Yhdenvertaisuuden edistäminen liittyy myös osallisuuteen ja toimintatapojen kehittämiseen. Mediakasvatustoiminnassa tämä voi tarkoittaa esimerkiksi reflektiivistä pohdintaa siitä, miten eri ihmiset pääsevät osallistumaan toiminnan, sen tavoitteiden ja käytäntöjen suunnitteluun ja organisointiin. Tämä voi tarkoittaa esimerkiksi kokemusasiantuntijoiden ja vertaistoiminnan hyödyntämistä. Mediakasvatuksessa tehdään paljon erilaista verkosto- ja yhteistyötä. Yhteistyötä tehdään muun muassa koulujen, kirjastojen, nuorisotoimen, sosiaali- ja terveysalan järjestöjen, ministeriöiden, median, viranomaisten ja erilaisten kansalaisjärjestöjen kesken. Tiivis ja laaja monia ammatillinen ja sektoreen välinen yhteistyö on nähty Suomessa tärkeänä edellytyksenä medialukutaitojen yhdenvertaisessa edistämisessä.